Mulle yksi tärkeimpiä asioita, mitä yliopistolta on saanut, on ehdottomasti ystävät. Oma vuosikurssi, mukavuusalue, te tiedätte ketä te olette. Kiitos ihan super paljon. My most unforgettable memory from University of Helsinki is one winter semester when I had classes from 8 in the morning to 4 in the afternoon. Outside was really dark before the classes, and it was still dark after the classes. But somehow it was still the warmest memory I will carry in my heart during my whole life. Opiskeluajoista muistan edelleen lämmöllä luokan ulkopuoliset kohtaamiset, esimerkiksi ainejärjestötoimintaa, jossa sain olla mukana. Go Divina Compagnia! Nuorena ylioppilana 1960 suurin juttu oli päästä kättelemään rehtoria, yliopiston rehtoria. Yksi minun lemmikmälestustest on ylioppilaste tervikronkeikust Suomen 100. aastapäeval, mil laulsime osakunnan kaaslastega rahvalaule ning kuulasime senaatti väljakul pisarsilmin Finlandiat. 1986 oltiin teologisen tiedekunnan kirkko-oikeuden luennolla Marjankadulla. Yhtäkkiä kurssikaveri ryntää luentosalin sisään ja huutaa, naispappeus on hyväksytty kirkolliskokouksessa. Aika iso asia meille teologian ylioppilaille. Mun paras muisto on se innostuneen uteliaisuuden kihelmöinti joka syys ja tammikuun, kun saa valita parhaat, innostavimmat, oudoimmat kurssit seuraaville periodeille. Onnea Helsingin yliopiston juhlapäivänä! Mun parhaimmat opiskelumuistot liittyy hetkiin, kun me opiskeluporukalla kokoonnuttiin luentojen jälkeen ratkomaan yhdessä laskareita ja sitä sai välillä toimia etsivänä, jos sinne integrointien sekaan oli eksynyt virhe. Mitt roligaste minne från studietiden vid Helsingfors universitet är från 1990-talet när jag studerade statskunskap tillsammans med Louise Stads nuvarande borgmästare Jan Åkerblom som tappade sin kostym i Stockholms ström i maj 1998. Det var jätteroligt. My favorite memory from my time as a student at the University of Helsinki is definitely having hours and hours of lunchtime at the Unicafé with my fellow students discussing exciting topics. Big congratulations to the university.